kun kaipaat nopeaa koko kehon energisointia ja lisää läsnäoloa, niin tämä on yksi mun suosikkiharkka siihen. Mä oon Karita Koivumaanaho, keho- ja mielen hyvinvoinnin valmentaja. Löydä juureva seisoma-asento just siellä, missä oot. Anna sisäänhengityksellä käsien laajassa kaaressa pyörähtää ympäri. Sisäänhengityksellä kädet kohoaa ylös yhteen. Uloshengitys tuo peukalon tyvet sydämelle. Ja löydät ravistusta tai kantapäiden tömpsytystä. Anna käsien hytkyä. Tunnet, miten kaikki ravistuu, kaikki turha ravistuu pois. Uloshengitys. Pieni hetki riittää. Hiero kämmeniin lämpö. Tehdään energianaputtelut. Solisluiden alapuolelle. Naputtelet sormenpäille. Nenän kautta sisäänhengitys. Suun kautta uloshengitys. Rintakehä. Keskikohta. Naputtelet keskilinjaa alas. Tuut kylkikaarien reunaan. Ja naputtelet. Voit kääntää rystyset. Jatka matkaa alaselälle. Tömistelet tai läpsyttelet kämmenillä. Pakarat. Herättelet. Ravista kädet. Poskipäille sormenpäiden kevyt naputtelu. Nenän kautta sisäänhengitys. Suun kautta uloshengitys. Tullaan heilautuksiin, joustopolviin. Heilautat kädet pitkälle ylös, alas. Ja polvissa jousto samalla kun heilautat. Tasatyöntöhiihto, tuttu rytmi. Vaihda kiertävät kahdeksikko kädet. Pyöräytät puolelta toiselle. Polvet joustaa. Tyyli on vapaa. Vaihda liitelevät kädet. Anna käsien heilahtaa rennosti. Läpsähtää vasten kehoa. Ja pikkuhiljaa liike seisahtuu. Auringon kehrä. Sisäänhengityksellä kierrä kädet ympäri. Tuo kämmenet yhteen. Uloshengitys. Taivas ja maa. Kurota toisen käden kohti taivasta, toisen kämmenen kohti maata. Katse kohoaa ylös. Uloshengitys. Tuo kämmenet sydämelle, toinen puoli. Kurota. Uloshengitys. Kämmenet sydämelle. Matka jatkuu. Kallistu eteen taivutukseen. Annat niskaan avautua tilaan. Leuka lempeästi kohti rintakehää. Polvissa joustoa. Ja lähde kyykistymään. Tuut kyykkyyn. Ojennat jalkoja. Kyykisty toisen kerran. Ojenna jalat, eturiipunta. Vasen kämmen alhaalla, oikea käsi kohoaa ylös, rintakehän kiertoliike. Ylhäällä pyöritä ranne. Uloshengitys, käsi laskeutuu, toinen puoli. Vasen käsi ojentautuu, pyöritä ranteeseen, voitelu. Uloshengitys, eturiipunta. Anna kaiken roikkua. Hengityksen huokasta. Juurevat jalkapohjat. Pyöreä selkä rullaa hitaasti ylös seisomaan. Pyöräyttele hartiat. Sisähengityksellä käsi ojentuu sivukautta, kallistuu kyljen taivutukseen. Lopulta pyörähtää etukautta ympäri. Toinen puoli.
Käsi kohoaa, kallistuu, pyörähtää. Sisähengityksellä molemmat kädet kohoaa sivukautta ylös yhteen. Uloshengitys. Anna kämmenien kosketuksen laskeutua kehon keskilinjalle, sydämelle, vatsalle. Nenän kautta syvä sisähengitys täyttää kehon. Uloshengitys vapauttelee. Kiitä itseäsi harjoituksesta, pienestä läsnäolon ja energian takaisin kutsumisen hetkestä. Mukavaa päivää.